Tämmöniä keväisiä laivojen uitteluhommi. Kaarnan laivoja tää ei. No, saatiin kävi Gramon mies tuosta Muoksen poika, joka oli siinä apuna ja nosti tuo kurottajalla ylös tämän laakongin, kun se oli niin painava, ettei pate jaksanut. Nyt taas siinä oli semmoinen netkakohta siinä, että se tuota... No niin, siellä Leena saa nyt aurinko kesää terassilla. Nyt alkoi meillä kesäkausi. Aurinko paistaa näin ihanasti täällä toppilla. Ja täällä meillä on laiva nyt veetty laiturin viereen. Ollaan laiturin viereen ja nyt täällä harkitaan sitten, että milloin sitä lähettää sinne tuonne kesäpaikalle kokoon. Näin on täällä laakonkien tilanne. Se oli se Gramon nosturi, hieno kun se kävi ja se oli helpotti paljon. No näin on.
näin on tilanteet. Toppila pikkusen jääsippua siinä on, mutta siitä se lähtee. Ja nyt minä lähden tässä ja nyt se pateen nousee laivaan nyt tässä. Ja nyt se lähtee terassin kannelle kahville. Nyt on kahviesta tullut ihan piisalle asti. Osan täällä ollut Mikollekin. Mikkokin oli siinä kaverina. Mutta täällä nyt mennään ja siinä on niitä viimeisiä jäitä, mitä sieltä tulee vielä ylä. No näin on tilanteet. Monesko päivä se oli, Leena, nyt? 12 päivä. No 12 päivä saatiin laiva, laituri kiinni. Toppila Harbori, today, yeah, hey, box, okay.